Hyvät katsojat, tervetuloa seuraamaan Studio E:n lähetystä. Minun nimeni on Elias Kruun ja aiheenamme on tänään hyvinvointivaltion tulevaisuus. Ja meillä on kolme keskustelijaa. Antti Jauhiainen ja esitellään samalla Joona Hermanni Mäkinen. Olette molemmat opettajia ammatiltanne ja olette osallisuustalousaktivisteja ja teiltä on ilmestynyt tällainen kirja vastikään, hyvinvointivaltion vastaisku, Liken ja rauhanpuolustajien pystykorva kirjasarjassa. Ja niin te olette tosiaan tässä osallisuustalouden Parecon Finrad yhdistyksessä, niin kerrotteko ihan lyhyesti tähän alkuun, että mikä se on ja mitä on tämä osallisuustalous? No, mä kertoin ensin Parecon Finlandista. Parecon Finland on 2010 perustettu osallisuustalouden asiantuntijajärjestö. Me pyritään esittelemään sellaista taloutta, joka ei olisi keskusjohtaisesti suunniteltu tai toisaalta ei olisi markkinatalouteen pohjautuva. Laajemmin meillä on tietysti ideana esitellä ylipäätään ajatuksia demokraattisesta ja ekologisesta taloudesta ja tuoda niitä tiettyjä näkemyksiä ehkä vähemmän kuultui argumentteini suomalaisen keskusteluun. Joo, ja jos mä hieman nyt avaan tätä osallisuustaloutta, niin kyseessä on yhdysvaltalaisen filosofin ja aktivistin Michael Albertin ja taloustieteilijä Robin Hahnelin kehittämä malli. He ovat kehittäneet sitä 90-luvun alusta alkaen. Ja kyseessä on demokraattinen ja ekologinen talousmalli. Ja se, jos nyt lyhyesti summaa, niin perustuu demokraattisiin yrityksiin, jotka tekevät yhteistyötä. Markkinatalous korvataan sellaisella osuuskuntamaisella yhteenverkottumisella. Ja siellä esimerkiksi työ tasapainotetaan niin, että kaikilla on mahdollisuus monipuoliseen työhön. Hyvä. Tähän ehkä vielä palataan tarkemmin tässä keskustelun mittaan. Sitten meillä on kolmantena keskustelijana Kati Peltola. Tervetuloa. Katilta on ilmestynyt ihan vastikään tällainen kirja kuin Kohtuus kaikessa, kestävän talouden Suomi. Into on kustantaja. Ja olet toiminut muun muassa kansanedustajana ja sosiaalikeskuksen johtajana ja tietokirjailijana viime aikoina varsinkin. Ja, no niin, ehkä se riitti erittelystä, mutta esittelyksi, mutta tervetuloa. Haluatko vähän valottaa tuota kirjaasi tässä aluksi, että joo, kiitoksia. Mistä siinä on kysymys? Käsittelen aika paljon samoja asioita kuin Joona ja Antti omassa kirjassaan. Ja mun ideani on se, että hyvinvointivaltio tarvitsee peruskorjausta. Tämä suomalainen valtiomalli, joka rakentui nykyiselle hyvinvointivaltion idealle toisen maailmansodan jälkeen, aikamoisten taistelujen jälkeen, joita tietysti käytiin jo paljon ennenkin, niin se on nyt viime aikoina rapistunut aika tavalla, ja jo vuonna 1996 mä havahduin, että nyt täytyy tehdä ehdotus siitä, että miten sitä peruskorjataan. Ja tämä kirja on nyt oikeastaan kolmas sarjassa, jossa mä esittelen, että mitkä on hyvinvointivaltion olennaisia tehtäviä, jotta se pystyy huolehtimaan kaikista asukkaistaan ja sitten myöskin huolehtimaan siitä maapallon muusta elämästä, jonka varassa meidän hyvinvointimme on. Niin, tosiaan hyvinvointivaltio on sillä tavalla ajankohtainen teema, että viime vuosina on tapahtunut aika paljon ja meneillään on monia prosesseja, missä hyvinvointivaltiota no, joidenkin mielestä ehkä uudistetaan ja toisten mielestä puretaan, niin kuin nyt vaikka sote-uudistus ja monet talouspoliittiset ratkaisut ylipäänsä ehkä tässä 90-luvun lamasta lähtien, niin hyvinvointivaltio, tällainen tasa-arvoajattelu on ollut enemmän altavastaajana yhteiskuntapolitiikassa ja palveluista ja tulonsiirroista on monesti leikattu ja kokonaisveroastetta vastaavasti alennettu.
miten jos aloitetaan ihan perusasioista, niin miten määrittelisitte, että mitä tämä hyvinvointivaltio tarkoittaa, koska sillekin on aika monenlaisia määritelmiä esitetty. Jos saan aloittaa tästä näin. Yleisesti kun kysyy kadulla keneltä tahansa tai tutuilta, niin aika monet mieltää hyvinvointivaltion turvaverkoksi niille, joille käy jostain syystä huonosti elämässä. Et tulee joku hankala paikka, sairastuminen tai muu, ja sitten se yhteiskunnan verkko ottaa kopin ja antaa sit apua siinä tilanteessa. Tämä näkymys on tosi yleinen, mutta se on aivan liian kapea. Todellisuudessa hyvinvointivaltio on yhteiskuntamalli, jossa tarjotaan tuloja ja palveluja kaikille. Ja tämä voi kuulostaa jotenkin itsestään selvältä tai aika kevyeltä huomautukselta, mutta tosiasiassa noin puolet väestöstä niin ei voi saada kapitalismissa niitä tuloja ja palveluja, joita he tarvitsevat. Se sisältää valtavan määrä ihmisiä, lapsia, vanhuksia, työkyvyttömiä, koti-isät, äidit, monta ihmisryhmää. Ja koska työmarkkinat ei kykene huolehtimaan näistä, niin sitten tarvitaan jotain muuta. Ja jos mä summaisin tosi lyhyesti se, että mikä tämä malli on, niin tässä se on summattuna. Joo, ja mä korostaisin sitä, että sen lisäksi, että tuloja ja palveluja pitää jakaa yhteiskunnan kokonaistuotannosta, niin sen lisäksi mahdollisimman monet ihmiset pitää ottaa mukaan tekemään sitä kokonaistuotantoa. Nekin ihmiset, jotka eivät ole ansiotöissä, niin hehän yleensä tekevät tuotantoa, huolehtivat itsestään ja muista ihmisistä, osallistuvat monenlaisiin asioihin, niin kuin minäkin esimerkiksi eläkeläisenä. Ja nyt meidän taloudellinen ajattelu, joka on vallassa Suomessa, niin se aivan liian paljon keskittyy vain bruttokansantuotteeseen, joka on pelkästään se osa tuotannosta, jota lasketaan rahamäärissä. Eli se kuvaa ostoja ja myyntejä kansantaloudessa. Kuitenkin tulevaisuuden yhteiskunnassa pitää olla semmoinen hyvinvointivaltio, jossa kaikki voi osallistua sekä rahalliseen vaihtoon, että myöskin sitten tehdä kaikkea sellaista, mitä tehdään yhdessä ilman, että siinä välttämättä pyörii raha laisinkaan. Haluaa Antti vielä? No tuosta mietin mieleen, että se tavallaan just se, kun Joona mainitsi sen, että miten markkinatalouksissa niin iso osa väestöstä, niin jopa puolet, niin ei jossain elämänsä tilanteessa, niin että kaikille ihmisille tulee jossain elämänsä tilanteessa vastaan tilanteet, jolloin he ei pysty työmarkkinoilta hankkimaan tulojaan, ja silloin tarvitaan hyvinvointivaltion kaltaisia ratkaisuja tämän yksilötasolla, ja sitten taas yhteiskunnan tasolla, kun mietitään talouden dynaamisuutta ja sitä, mitä me pystytään tuottaa asioita ja varmistaa esimerkiksi yrityksille suotuisa ilmapiiri, niin kaikessa siinä hyvinvointivaltio on itse asiassa aika välttämätön perusta. Että se just ei ole mikään ylimääräinen turvaverkko, vaan se on jotain, mitä ilman tämän tyyppinen markkinatalous, mitä meillä on, niin ei pysty lainkaan toimimaan. Eli hyvinvointivaltio turhaan nähdään jonain, joka niin kuin pitäisi purkaa tai päästä eroon, kun itse asiassa just sitä pitäisi kehittää edelleen. Se kysymys, mikä meitä tietysti sitten tässä Parkan Finlandissa kiinnostaa, on sitten siitä, kun mennään pidemmälle, niin keskustelu siitä, että koska tavallaan siinä tulee jatkuvasti ristiriitoja sen talousjärjestelmän ja poliittisen järjestelmän välillä. Se, että mitä me tuotaan ihmisille tarpeita tai mitä me vaikka huomioidaan se, että minkä arvosta joku esimerkiksi on. Niin tässä oli just esimerkkinä. Markkinatalous on monissa asioissa tosi heikko hinnoittelemaan ja arvottaa tuotantoa. Niin siinä keskustelussa alkaa sitten aukeaa tavallaan keskustelu uudesta talousjärjestelmistä, jota me ollaan tehty. Onko Suomi yhä hyvinvointivaltio? Missä mennään tällä hetkellä? Kansainvälisessä mittakaavassa olemme ehdottomasti. Mutta kyllä sitä nyt nykyinen hallitus ja monet edellisetkin hallitukset ovat eri vaiheissa yrittäneet purkaa sen sijaan, että sitä olisi yksinkertaistettu ja laajennettu koskemaan kaikkia ihmisiä. Meillähän on tälläkin hetkellä hallituksen suuren mielenkiinnon kohteena työttömät, joita kohdellaan erillisenä ihmisryhmänä.
vaikka kuka tahansa voi olla välillä työtön. Ja hallituksen ajatus on, että sieltä pitää niin kuin työttömät pelastaa aivan omilla toimenpiteillä. Ja mun mielestä hyvinvointivaltion pitää olla semmoinen, että riippumatta siitä, onko ihminen tällä hetkellä työssä vai ei, niin hän on täysivaltainen kansalainen ja häntä autetaan niissä kohdissa, missä hän tarvitsee apua, esimerkiksi työn saamiseen järjestämällä hänelle ansiotöitä. Mutta ei niin, että luodaan tämmöisiä apartheid-järjestelmiä. Pistetään pitkäaikaistyöttömät omaan karsinansa, niillä on kaikki omat palvelut ja sitten erittäin tiukka valvonta, että he noudattaa niitä sääntöjä, jotka koskee vain työttömiä. Mä sanoisin, että teknisesti katsoen Suomi on edelleen hyvin paljon hyvinvointivaltio, juuri niin kuin sanoit, ja ehdottomasti kansainvälisesti näin. Mutta tosi yleinen tunnelma Suomessa on se, että poljetaan paikallaan ja ollaan otettu askelia jo sen purkamiseen ja huonompaan suuntaan. Ja se, miten nämä on näkynyt arjessa, siis suomalaisten arjessa on yksityistämiset ja ulkoistamiset, varsinkin julkisissa palveluissa, jotka edelleen on erittäin kannatettuja Suomessa. Ja esimerkiksi koulumaailma on itselle tuttu, mutta tämä on myös sairaaloissa, terveyskeskuksissa. Et esimerkiksi kouluissa niin on tuotu kaupankäyntiä ja markkinalogiikkaa sinne, missä sitä ei ennen ole ollut. Mm. Esimerkiksi jos on siivoaja tai keittäjä, niin aiemmin he on tuntenut lapset nimeltä ja he on pystynyt osallistumaan siihen koko yhteisön kasvatustoimintaan, kun nykyään siellä vaihtuu henkilökunta ja se on ostopalvelu. Se voi olla kunnan yhtiö, se voi olla yksityinen yritys ja jokaisesta jälkiruostit neuvotellaan erikseen hinnoista ja niin edespäin. Ja sitten on kilpailutusprojektit ja sitten saattaa henkilökunta vaihtua. Niin tämä on sellaista arjen hyvinvointivaltion rapautumista, mikä vaikuttaa siihen, miten ihmiset sen kokee. Eli mä sanoisin, että kulttuurisesti me ollaan siirrytty aika voimakkaasti kohti markkinayhteiskuntaa. Ja tämä tapahtui, tämä käynnistyi erityisesti 90-luvulla. Et 80-luvulla sitä teoreettisesti jo ruvettiin vähän rakentelemaan. Haluttiin purkaa sääntelyä, haluttiin avata ovet tälle markkinayhteiskunnan rakentamiselle. Mutta sitten 90-luvulta eteenpäin niistä on aika kovalla voimalla edistetty. Tämä kilpailutalous, jota meille nyt väkisin yritetään levittää ihan kaikille aloille, niin sehän on nimenomaan sellainen, joka estää ihmisten yhteistyötä ja hajottaa yhteisöjä, jotka molemmat on tosi vaarallisia ja pahoja asioita. Täytyy muistaa se, että ihminen on yhteisöeläin. Ja ihminen voi parhaiten semmoisessa yhteisössä, jossa hän pääsee täysivaltaiseksi jäseneksi ja pystyy osallistumaan kaikkeen siihen, mihin muutkin ihmiset. Jos mennään vähän tähän Antin ja Joona Hermannin kirjaan, niin kerrotaan siitä selvä, että te olette siis haastatelleet tähän yhdysvaltalaisia asiantuntijoita, kuten Noam Chomskia ja mainitsemianne Michael Albertia ja Robin Hahnelia ja muun muassa sosiologi Juliet Shorea, niin millainen kuva Yhdysvalloissa on suomalaisesta hyvinvointimallista? Osaatteko siitä sanoa? Noista meidän haastateltavista erityisesti Matt Brunig ja Robin Hahnel on mielenkiintoisia yhdysvaltalaisia, koska ne tuntee Suomen mallin tosi tarkkaan. Ja he on sen hyvinvointivaltiomallin kannattajia ja näkee, että siinä on paljon sellaista, mitä Yhdysvalloissa tarvittaisiin kipeästi, niin moni ratkaisui. Ja Brunig ja Hahnel pystyy katsoa ehkä tarkemmin ja huolellisemmin Suomen tilannetta kuin monet yhdysvaltalaiset. Yhdysvalloissa on aika paljon tällaista, voisi sanoa, polarisoituneet näkemyksiä pohjoismaista, että joko että ne on tosi epäonnistuneet takapajusia, niin kuin, tai ehkä konservatiivinen tai oikeistolainen näkemys, niin kuin pikkumaita, jotka on niin kuin onnistunut jossain, mutta vaan kaatuu siihen omaan mahdottomuuteensa, että jakaa liikaa rahaa ilmaiseksi kaikille. Mutta musta tuntuu, että yleisempää on sellainen aika jopa ruusunan kuva pohjoismaista, että siellä on kaikki hyvin ja ne on jonkinlainen paratiisi maan päällä, mikä verrattain onkin totta, että kun vertaa Yhdysvaltojen yhteiskuntamalliin ja niin tavallisen ihmisen arkeen verrattuna Pohjoismaihin, niin
Pohjoismaat on onnistunut valtavan monissa asioissa. Mutta nämä yhdysvaltalaiset asiantuntijat näki Suomessa paljon, erittäin paljon hyvää ja siinä, että mitä täältä on tehty. Ja he erityisesti miettii sitä, että heille se ristiriita on outo. Että kun se malli, mikä Suomessa on niin ilmiselvästi moderneihin talouksiin monella tapaa erinomainen. Ja se tuottaa yksilölle vapauksia, se tuottaa talouden dynaamisuutta ja koulutetun väestön ja hyvinvointia täysin niin kuin talouden realiteettien puitteissa. Niin he ihmettelee sitä, että miten tämmöinen uskon puute on päässyt tällä tavalla syntymään. Että miksi suomalaiset itse niin kuin kulkee pääpainoksissa ja on sille, että olisihan se kaunis ajatus, mutta ei toimi käytännössä tyyppisesti. Kun heidän katsoessaan niin, ja talouden mittareit, OECD ja Maailmanpankin mittareit katsoessaan, niin kyllä tämä niin kuin toimii paljon paremmin kuin vaikka Yhdysvalloissa siellä valtavia ongelmia ihmisten hyvinvoinnin sekä talouden itsensä kanssa. Jos voin lisätä yhden asian, eli kyllä heillä olisi myös kritisoitavaa hyvinvointivaltiosta. Ja sosiologi Julia Shore, hänen kanssaan oli tosi kiinnostava keskustella siitä, koska hän näki ongelmallisena erityisesti sen, että ja kyllä tämä itse asiassa pätee Matt Brunigin ja Hanelinkin analyyseihin, että se suomalainen hyvinvointivaltio, niin se valtio siinä on ollut liian keskusjohtoinen. Eli nämä uudistukset on tapahtunut liikaa ylhäältä alas. Kansalaisille ei ole ollut suoraa osallistumista tai vaikuttamismahdollisuutta moniin näihin ratkaisuihin. Ja edelleenkin on tällaisia tilanteita, että tulee joku merkintä johonkin puistoalueelle, että tässä alkaa nyt korjaustyöt ja asukkaat ei välttämättä edes tiedä, että siitä lähtee nyt marjapuskat menemään ja tänne tulee joku uusi asfaltoitu leikkipiha tähän näin. Ja tämä nyt on vain yksi esimerkki, mutta se kertoo siitä historiasta, että kuinka on ollut aika hierarkista ja keskittynyttä se päätöksenteko. Ja sitten taas Shore kuluttamisen ja myös perheroolien tutkijana niin on painottanut myös sitä, että suomalaisessa mallissa niin on huolehdittu perheiden hyvinvoinnista monella tavalla, mutta siinä ei ole otettu aina äitien vapauksia huomioon. Eli hyvinvointivaltiomalli on monessa mielessä aika tällainen patriarkaalinen ja perinteinen sukupuoli roolimallitukseltaan, niin sellaista hän löysi parannettavaa. Mutta kaikki ne asiat, mistä Antti tässä mainitsi, niin olemme kaikilla tärkeillä mittareilla niin hurjasti Yhdysvaltojen edellä. Miten aika vakuuttavasti tässä myös käytti läpi niitä lukuja, että miten hyvinvointivaltion aikana Pohjoismaiden talous on kehittynyt paljon paremmin kuin useampien muiden kapitalististen maiden, niin mistä sitten oikeastaan johtuu se, että nyt on niin voimakasta ikään kuin vastustusta tätä hyvinvointivaltioajattelua kohtaan, että jos se loppujen lopuksi on kuitenkin myös esimerkiksi yritysmaailman kannalta edullinen järjestelmä. Tätä varmaan Katikin voi kommentoida. No, mun mielestä se johtuu siitä, että se liittyy aika paljon tähän hyvinvointivaltion antiin ihmisille. Eli useimmilla ihmisillä asiat on varsin hyvin henkilökohtaisesti ja perhekohtaisesti. Eli toimeentulo on turvattu pitkälle ja ihmisillä on varaa valita. Ja mä näen suomalaiset kansana, jolla enimmäkseen todella on rahaa matkustaa ja he matkustavat hurjan paljon ja on varaa ostaa, he ostavat hurjan paljon. Ja sitten kun täältä on päästy nyt viimeisten sukupolvien aikana matkustamaan hyvinvoivasti ympäri maailmaa, eikä ole tarvinnut enää lähteä leivän perässä etsimään, että mistä hän saisi jonkinlaisen paikan maailmassa saadakseen ruokansa, niin suomalaiset on muuttunut varsin huolettomiksi. Ja vaikka he ovat yleisesti sitä mieltä, että maailmassa on asiat huonosti ja ne pitäisi korjata, ja että Suomessakin on paljon epäkohtia, jotka pitäisi korjata, niin sitten he eivät kuitenkaan ajattele, että se on heidän henkilökohtaisen kohtalon tehtävänsä. Monet ihmiset ajattelee esimerkiksi, kun ne jää eläkkeelle, että no nyt mun ei enää tarvitse tehdä mitään. Että mä en ole enää vastuussa, että mä voin käydä äänestämässä, mutta
En mä nyt sitten mitenkään rupea miksikään kansalaisaktivistiksi, enkä ottamaan vastuuta siitä, että mikä se äänestystulos on yleisemmin. Voisi ihan nopeasti lisätä tuohon, mitä Kati sanoi, että siis kansalaisaktiivisuudesta, että kyllä yksi iso syy sille, miksi Suomessa hyvinvointivaltio vaikuttaa siltä, että sille ei ole enää sellaisia voimakkaita äänekkäitä puolustajia, niin se syy on se, että niitä ei yksinkertaisesti ole. Silloin kun hyvinvointivaltio rakennettiin, niin se oli taustalla todella voimakasta kansanliikehdintää. On ollut aikamoista äitien aktivismia, kun on vaadittu erinäisiä parannuksia äitien asemaan ja esimerkiksi lapsilisät, tuet perheille, tuet äideille. Ja he eivät ole missään myös ainoa ryhmä, jotka on ollut sitä vaatimassa. He on tuonut sen voiman ja paineen alhaalta ylös poliittisille toimijoille, puolueille, jopa virkamiehille. Että siis, ja toinen asia, mistä ehkä Antti voi kertoa lisää, on sitten tällainen yleinen mielipideilmaston ja aateilmaston muutos. Eli konservatiivinen tämmöinen, mitä nykyään kutsutaan markkinaliberaaliksi tai oikeistoliberaaliksi ajatteluksi, niin vaikka Suomessa ei ole vieläkään kovin suosittua, niin se nostaa päätään ja se näkyy mediassa aika paljon. Niin se yhdistettynä tämän kansanliikkeen hiipumiseen, niin vaikuttaa tosi paljon. Niin, Ruotsissa on ollut kiinnostavaa, että siellä oli 60-70-luvulla niin käyty tavallaan vasemmiston sisällä sellaista kädenvääntöä siitä, että mikä se suunta on ja mikä, niin kuin on, mikä on tavallaan hyvinvointivaltion rooli ja kehityssuunta. Ja tässä suhteessa niin on otettu monessa mielessä kyllä takapakki, että meidän kirjassa me esimerkiksi tutkittiin jonkun verran vaikka Mauno Koiviston kirjoituksia 1950-luvulta, ja silloin esimerkiksi työn demokratia julkisten työpaikkojen omistus ja se, miten työntekijät suhtautuu siihen omistukseen, oli edelleen esillä myös niin kuin ihan valtakunnan poliitikkojen puheessa. Ja monet tällaiset niin kuin tavallaan eteenpäin menevät isot avaukset niin puuttuu, ja se tietty uskonpuute ja se niin kuin ristiriita, mikä tuli siinä, että mihin suuntaan pitää. Osaksi siinä on varmasti vaikuttanut se, että koska se talous, niin kuin kilpaileva talousmalli, mikä tavallaan oli markkinataloudelle tai markkinasosialismille, oli lopulta kommunismi aikaisempi vuosikymmeninä, ja se suunta oli tavallaan se, että niin kuin kaikki väitän, että suurin osa ties, että se mitä Neuvostoliitossa tapahtui oli hirvittävää, ja se ei toiminut käytännössä niin kuin tuottanut sitä hyvinvointia, mitä se väitettiin tuottavan, mutta koska sitä ei tavallaan voitu tuoda siihen keskusteluun kokonaan osaksi poliittisista syistä, niin siinä alkoi tavallaan hapertua se luottamus siihen, että mihin suuntaan se rakennaminen, se tietysti täysin tauoton propaganda myös siihen, että miten niin kuin, hyvinvointivaltion ratkaisusta niin edespäin johtaa lopulta niin kuin, ties mihin kauhukuviin, niin kuin Pikkilan kaitoihin ja muihin, mitä rummutettiin. Niin se kaikki tavallaan hapersi sitä pohjaa siitä, kun se itse asiassa on ollut nimenomaan tarpeet silloin, kun aletaan edetä niin pitkälle kuin vaikka Suomessa ja Ruotsissa on edetty hyvinvointivaltion erinomaisissa ratkaisuissa, niin silloin just tarvittaisiin entistä enemmän sitä kansalaisaktiivisuutta ja semmoista päättäväisyyttä siitä, että mitä me viedään eteenpäin, esimerkiksi työn demokratia. Ja tässä suhteessa nykyään ollaan aika mun mielestä huonossa tilanteessa. Ja myös se, että vaikka suomalaisilla on varaa esimerkiksi matkustaa tai ostaa asioita, niin erilaiset hyvinvointimittarit ja sitten ihan mun oma subjektiivinen kokemus, kun mä keskustelen mun tuttujen kanssa tai ihmisten kanssa tilaisuuksissa, on se, että suomalaiset on kyllä todella väsyneitä. Työssä käyvät ihmiset, niin heille siis se ajatus siitä, että he lähtisivät jotenkin toteuttaa jotain aktivismia tai ajaa jotain yhteiskunnallisia tavoitteita, kun heillä nippanappa tai ei lainkaan ole resursseja edes omien asioiden saajamiseen. Niin se, että lähtisi ajaa omia asioitaan kollektiivisesti, puhumattakaan, että rupesi ajaa jonkun toisten ihmisryhmien asioita yhdessä heidän kanssaan, niin mä väitän, että se on tämän nykypäivänä todella kaukana. Ja se semmoinen niin kuin pahoinvointi on hiipinyt tilanteeseen. Ja sen sijaan esimerkiksi tämmöinen hyvin niin kuin vihapohjainen, semmoista päättäväistä aktivismia Suomessa kyllä on, eli tällaista niin kuin hyvin aggressiivista ja latautunutta aktivismia sitten täysin toisenlaisen hierarkkisen ja tekisi mieli sanoa epärationaalisen niin yhteiskunnan eteen, niin valitettavasti näkyy paljon. Mutta siitäkin on opittavasti se, että kyllä ihmisillä ilmeisesti on sitten kuitenkin huonossakin tilanteessa niin kyky aktivismiin. Se on vaan tosi erinäköistä kuin aikaisemmin, ja se ei ole ollenkaan enää suuntautunut esimerkiksi tällaisiin
hyvinvointivaltion tai perinteisen niin kuin toisten ihmisten solidaarisuuden ja meidän yhteisen hyvinvoinnin edistämiseen. No kyllähän sellaistakin aktivismia on, mutta se on jakautunut aika pieniin ryhmiin, jotka toimii niin kuin omina pikkuryhminä. Mutta kyllähän tämä toisen maailmansodan jälkeinen vasemmistolainen aktivismi, joka loi tätä hyvinvointivaltiota ja johon sitten myöskin köyhä maatalousväestö aika tavalla vaikutti poliittisesti, koska sekä työläiset että maaseudun väki oli todella köyhiä silloin. Ja nähtiin, että valtion pitää todellakin toimia siinä tilanteessa ja pitää olla monenlaisia yhteiskunnallisia sopimuksia sitten valtion tasolla, joille sitten luodaan semmoinen yhteiskunta, jossa kaikista jollakin tavalla huolehditaan. Niin siihen on tietysti tullut aikamoinen muutos sen takia, että on lähdetty mukaan tähän ylikansalliseen markkinatalouteen. Ja siellä sitten luodaan sitä rahaa loputtomasti, jolla sitten hallitaan mahdollisuuksien mukaan kaikkia maita ja kaikkien maiden ihmisiä suoraan niiden yritysten kautta ja niiden niin kuin tuotantoylivoiman kautta. Ja se, mitä tarvittaisiin, että ihmiset tajuaisivat, että ei se ylikansallinen tuotanto johda missään tapauksessa mihinkään kansanvaltaiseen järjestelmään, eikä se johda myöskään maapallon muun elämän kestävyyteen. Niin se on niin kuin semmoinen asia, joka tässä nyt aika kiireellisesti pitäisi jotenkin saada poliittiselle keskusteluareenille. Nyt kun on näistä erilaisista aatevirtauksista, niin mainittakoon tästä Antin ja Joona Hermannin kirjasta, että olette siis käsitelleet siinä myös klassista liberalismia, oikeastaan Katikin on sitä vähän käsitellyt. Ja esimerkiksi Noam Chomskyn kanssa keskustelette siitä, että mitä esimerkiksi Adam Smith todellisuudessa tarkoitti. Joo, minäkin vetoan Adam Smithin tavoitteisiin, niin, jotka on puhtaasti sosiaalidemokraattisen hyvinvointivaltion tavoitteita. Niin, mitä nämä klassiset liberalistit ajattelisivat nykykapitalismista? No, mä voin aloittaa. Siis me mietitkin, kun kirjoitettiin tuota kirjaa, että jos Adam Smithin veisi esimerkiksi Kiinan Shenzhenin tuotantoalueelle, jossa tuotetaan oikeastaan kaikki tämän hetken niin kuin myydyimmät kulutustuotteet, eli älypuhelimet, tabletit ja muutenen arvokas viihdeelektroniikka, niin sinne työolot on karmaisevat, ihmiset on pakotettu asumaan sellaisissa, niin kuin, no pakko sanoa suoraan, ihan keskitysleirimäisissä olosuhteissa. He saa siitä hieman rahaa, jota he pystyvät lähettämään sukulaisilleen. Suurin osa heistä on siellä vapaasta tahdostaan, koska se vaihtoehto on vielä kurjempi. Mutta Adam Smith puhui juuri tämän kaltaisesta köyhyydellä ja kurjuudella kiristämisestä, että kuinka se pitää pystyä nujertamaan. Ja kun Adam Smith hahmotteli ratkaisuja, niin hän puhui siitä, että kuinka sellainen lähiseudun kylämarkkinat, jossa on suutarit ja leipurit ja muut. Että sellaisessa maailmassa, jos kaikki tuntee kaikki, meillä on pieni kyläkeskus ja ihmiset viljelee, niillä on ne omat torpat ja sitten ne käy siellä vähän vaihtamassa kylällä, niin että sillä se saavutetaan. Mutta hän ei koskaan tullut ajatelleeksikaan, että meillä syntyy tällainen niin kuin hyvin moderni, teollistunut yhteiskunta, jossa kaikki liittyy kaikkeen, raha liikkuu, raha kiertää. Ja hän ei myöskään osannut nähdä sitä, että mitä työn jaolle tapahtuu. Ja tämä työn jako on sellainen asia, mikä me nostettiin tuossa kirjassa tosi isosti esiin. Adam Smith oli sitä mieltä, että työn jako voi olla hyvä asia tässä tällaisessa idealistisessa olosuhteessa, mutta siinä on ihan hurjia vaaroja ja niistä kaikista ongelmista pitää päästä eroon. Ja hän on tehnyt aivan selväksi, että jos sä olet toisella töissä, toinen saa päättää sun työajat, toinen saa päättää kenen kanssa sä teet töitä ja niin edespäin, niin sä menetät ison osan sun luovasta potentiaalista, sun vapaudesta päättää sun omasta tekemisestä.
Monet klassiset liberaalit oli palkkatyötä vastaan, he piti sitä palkkaorjuutena. Ja meillä on edelleen taloudessa valtavasti tällaisia hierarkioita. Sitä, että toinen ihminen saa sanella toiselle ihmiselle. Meillä on poliittisia vapauksia, meillä on kansalaisoikeuksia, mutta talouden kentällä me luovutaan niistä oikeuksista. Kävellään työpaikan ovista sisään, niin mä luovutan mun kansalaisoikeudet. Ei ole sananvapautta, en saa sanoa mitä mä haluan, en saa valita kenen kanssa teen töitä. On joitain poikkeuksia, mutta on se yleinen rakenne. Ja kyllä meidän väite tuossa kirjassa on, ja tämä on Chomskyn väite myös, että Adam Smith ei hyväksyisi tällaista markkinataloutta. Mm-hmm. Ja se on se perusajatus, on itse asiassa niin kuin Smithin konservatiivisemmillakin, niin kuin John Lockella ja muilla, niin on se sama, tai jopa William von Humboldtilta, niin se sama perusajatus siitä, että toisten niin kuin ihmisten kiristäminen köyhyyden pakolla, nälän pakolla, tekee toisten määräämiä asioita, niin se on itsessään jotain klassiset liberaalit pitäisi vastenmielisenä, ja heidän ideaaliyhteiskunnassaan sellaista ei esiintyisi. Tämmöiset ohjaavat periaatteet johti itse asiassa myös niin kuin sosiaalidemokratian ja näiden liikkeiden syntyisi 1800-luvulla. Ja on myös hyvinvointivaltion taustalla. Mutta se, miten nykyään puhutaan klassisesta liberalismista, klassisen liberalismin ajatuksista, niin ne usein siivotaan aika nätisti pois sieltä. Tämmöiset tosi johtavat periaatteet, mitkä on itse asiassa hirveän oleellisia nykypäivän. Eli tätä uusliberalistit ikään kuin vääristelevät tätä klassisen liberalismin perintöä. Tai ei luultavasti tunnistaisi, että mitä nyt nimittääkään, mutta että se tavallaan siitä on tehty sellainen toteemikeskusteluversio, mikä on, ja se on ihan ymmärrettävää, sehän niinhän tietysti keskustelu usein toimii, että tehdään siitä joku sellainen versio, mutta se mikä on huolestuttavampaa on se, että ajatus siitä, että ihmiset on solidaarisia toisilleen, tai että ihmisillä on vapaus kehittää itseään täytteen potentiaalinsa, että jollain on oikeus tulla määrää, että sinut tuo, tai sen takia, että asiat äksyvät, että niin sinut tuo mitään täyteen kurjuuteen ja köyhyyteen, että se on hyväksyttävä piirre meidän modernissa yhteiskunnassa, niin se on huolestuttavaa, ja se ei ole lainkaan vapaushenkistä ajattelua. Haluatko Kati kommentoida? Joo, tämä vapaus on tietenkin semmoinen ikuinen kysymys, että mikä on vapautta. Mutta aivan liikaa esiintyy tämmöinen ylikansallisen markkinatuotannon varjelema tai kauppaama vapauskäsitys, että sekä rikkaan että köyhän pitää saada kilpailla keskenään. Ja köyhien maiden ja rikkaiden maiden pitää samoilla säännöillä kilpailla keskenään. Ja nämähän on erittäin turmiollisia kaikenlaiselle yhdenvertaisuudelle tämmöiset ajatukset. Kyllä paljon ennen kannattaa lähteä ajattelemaan, että missä ihmiset on syntyneet ja kehittyneet ihmisiksi, missä ne on oppineet puhumaan ja oppineet keskustelemaan ja kirjoittamaan. Ja ne on kuitenkin ollut niitä olosuhteita, joissa yhteisö on ottanut edistääkseen näitä asioita. Ilman yhteisöä ei ole syntynyt mitään kieltä, ei mitään kirjoitusta, ei näitä suuria teknisiä keksintöjäkään. Eli niihin tarvitaan nimenomaan ihmisten valtavan suurta yhteistyötä, ja näissä nykyisissä olosuhteissa, joissa ihmiset elävät valtioissa, niin valtioiden pitää ottaa sitä vastuuta ja rakentaa niitä yhteisöllisiä rakenteita, pitää niitä yllä ja järjestää niissä tilaa kaikille ihmisille. Se on niin kuin sen yhdenvertaisuuden ehdoton edellytys. Jos lähdetään vaan siitä, että valtion rakenteet, talouselämän rakenteet säädetään sellaisiksi, että ne suosii sellaisia, joille jo ennestään on paljon vaurautta ja koulutusta ja muita niin kuin käyttökelpoisia resursseja, niin kyllä se tarkoittaa sitä, että muut ihmiset jää siellä sitten jalkoihin ja myöskin luonto jää jalkoihin. Koska se valta, jota tämä ylikansallinen tuotantokilpailu
rakentaa, niin, niin sehän kuitenkin sortaa hyvin paljon kaikkea maapalloelämää ja hävittää sitä elämää, joka on ihmisille elämisen ehto. Olisi voinut nopeasti kommentoida tuota valtion roolia. Siis mä oon ihan samaa mieltä siitä, että nykytilanteessa niin se on ehdottomasti julkisyhteisöt ja nykyisessä yhteiskuntamallissa valtio, jonka kautta on rajoitettava markkinoiden tuhoisia piirteitä. Mm. Ja se on ollut yksi hyvinvointivaltion niin kuin menestysreseptin salaisuus, että on rohkeasti uskallettu sanoa, että markkinat aika monessa asiassa niin aiheuttavat ihan ennennäkemättömiä ongelmia. Mm. Mut nyt on yleistynyt viime aikoina sellainen yhteiskuntakriittinen niin kuin slogani, että verotus on varkautta ja valtio on niin kuin kaiken pahan takana. Ja meidän pitää purkaa valtio ja se jollain tavalla johtaa niin kuin kaikkein ihanaan ja kauniiseen. Ja nykyään hyvinvointivaltio niin kuin sanaakaan ei käytetä, että se valtio on haluttu tipottaa sieltä pois. Että puhutaan hyvinvointiyhteiskunnasta ja näin. Niin tai yhteisöistä. Joo, ja siinä niin kuin, siinä vähän niin kuin aiheutetaan niin kuin sellaista mutaa sinne veteen, että vähän niin kuin sotketaan näitä käsitteet ja sitä tilannetta. Koska se on ihan totta, että valtiokin on kykenee olemaan todella hierarkkinen ja alistava instituutio. Niin. Historia on täynnä niitä esimerkkejä. Kyllä. Ja itse asiassa kun valtio rakentui ja kehittyi alun perin, niin nehän kehittyivät käsi kädessä kapitalismin ja markkinoiden kanssa. Eli oikeastihan nämä kaksi eri instituutioa, niin ne on kulkenut historiassa aika lailla käsi kädessä. Että ne on ehkä vaikea irrottaakin. Mutta on itsestään selvä ero siinä. Että kun valtiossa meillä on kansalaisoikeudet ja meillä on julistukset. Niissä valtioissa, missä on. Kyllä, juuri näin. Mutta on vielä harvinaista. Niin, se on ihan totta. Mutta Suomessa esimerkiksi jokaisella kansalaisella on ääni ja meillä on kelvollisesti toimiva edustuksellinen järjestelmä verrattuna moniin muihin järjestelmiin. Niin jos jokainen ihminen saa yhden äänen ja voi päättää monista tärkeistä asioista, ainakin välillisesti, niin se on tasavertaisempi ja oikeudenmukaisempi järjestelmä kuin sellainen, missä ne äänestyslipukkeet jakautuu pelkän varallisuuden perusteella. Mm. Se on se, mitä tapahtuu nykyisen kaltaisessa taloudessa, jos poistetaan valtio siitä yhtälöstä. Sen jälkeen on vain yksityistä valtaa, joka kertyy heille, joilla on paljon rahaa. Mm. Ja siitä on aika paljon esimerkkejä historiassa, että millaista jälkeä siitä syntyy. Mutta tässä tulee sitten semmoinen tavallaan strateginen kysymys siihen hyvinvointivaltion historiasta. Tämä on se ongelma, joka tunnistettiin jo kauan sitten. Itse asiassa Adam Smith tunnisti sen markkinoiden niin kuin ongelmalliset piirteet. Mutta sitten kun jos ruvetaan paikkaa poliittisen voiman kautta, esimerkiksi sitä vallan keskittymistä, niin silloin tulisi olla todella huolellinen siinä, että se järjestelmä, jota rakennetaan, kykenisi jatkuvasti uudistumaan ja kasvamaan demokraattisemmaksi, koska mitä enemmän sille suodaan valtaa päättää asioista, niin sitä enemmän sen pitäisi kyetä koko ajan kasvaa osallistuvammaksi ja osallistuvammaksi. Ja esimerkiksi jos katsotaan just Suomen parlamentaarista järjestelmää tai eduskuntajärjestelmää ja sitä, miten kunnallispolitiikka Suomessa toimii ja näin edespäin, tai miten esimerkiksi puolueet Suomessa toimii, niin kyllä mä antaisin aika pitkän miinuksen niille kaikille siinä, että miten ne kykenee uusiutumaan, miten niiden säännöstöä uudistettaisiin, miten niitä kehitettäisiin demokraattisemmiksi ja osallistavammiksi, jäsendemokratiaa, paikallisdemokratiaa ja niin edespäin. Niin kaikessa tässä niin on tehty kyllä todella iso historiallinen virhe, kun on lähdetty rakentamaan hyvinvointivaltioa ja ei ole luotu samaan aikaan just käsikädessä järjestelmiä esimerkiksi AY-liikkeessä tai puolueissa tai työpaikoilla, että se päätöksenteko ja osallisuus, sen mahdollisuudet ja reaaliset rakenteet siihen, niin kasvaisi koko ajan. Vaan se on ollut enemmän sellainen niin kuin tavallaan, että jos sä haluut, niin sit sä voit mennä tonne, mutta siinä kokeilussa niin kuin, tai muuten niin kuin sä voit olla ihan vaan ja olla täysin tietämätön kaikista poliittisista kysymyksistä ja muusta. Jos sä haluut, niin pysyt vaan ulkoin siitä. Ja se on vaarallista, koska itse asiassa meidän tarvitsisi just nimenomaan tuottaa ihmisille mahdollisuuksia osallistua, tehdä omia päätöksiä heidän asioistaan, koska samalla heidän vapautensa kasvaa ja heidän vastuunsa kasvaa. Ja se on se ihanne, jota pitäisi kasvattaa siinä, ja se estäisi myös monia ongelmia, mitä sitten on tullut. Et esimerkiksi se, että ihmiset pystyy nykyään vaikka joukkorahoittamaan jotain paikalliselokuvateattereita tai hankkeita, tai ihan vaan ostaa uuden traktorin pellolle tai mitä ikinä, niin se vaihtoehto, mikä tällä hetkellä on
ei-markkina-alueella. Eli se, että sä rupeat jossain kunnanvaltuustossa käymään ja lobbaa jotain tyyppejä tai menet itse sinne ehdolle ja taistelet jossain lautakunnissa toisten niin kuin innokkaiden poliitikkojen kanssa vuosikausia kokouksissa, niin se ei vaan yksinkertaisesti ole toimiva ratkaisu. Ja siinä tilanteessa itse asiassa ne markkinaattiset ratkaisut rupeaa helposti näyttää ihmisille houkuttelevilta, koska se on niin jähmeä ja niin etäinen se vaihtoehto, mikä siinä olisi. Tässä on se ongelma, että kun tämmöinen lähirakenne näissä ihmisten yhteisöissä on rapautunut valtavasti verrattuna sitten kaikkeen siihen, mitä siihen päälle on tullut, niin ihmiset liittyy, aktiiviset ihmiset liittyy hyvin paljon maailman mittakaavassa ja käyttää siihen paljon resursseja, mutta sen sijaan se esimerkiksi omassa perheessä, omassa suvussa, naapurustossa toimiminen on jäänyt tosi vähäiseksi. Ja mä oon ajatellut, että jotenkin pitäisi saada se oivallus aikaiseksi, että ihmisiä pitää puhutella ja kohdata. No se on Suomessa edelleenkin aika outo ajatus, koska suomalaiset on lähtökohtaisesti sitä mieltä, että ei vieraiden ihmisten kanssa voi puhua. Ja varsinkaan ei niiden kanssa voi puhua mistään tärkeästä. Mä itse olen niitä mummoja, jotka ratikassa rupeaa aina keskustelemaan ihmisten kanssa. Ja melkein aina, jos mä sanon jollekulle jotain, niin se toinen vastaa. Ja saatetaan joutua ratikkamatkan aikana varsin pitkällisiinkin keskusteluihin. Eli kyllä se on mahdollista, mutta tältä puuttuu sitä aloitteellisuutta. Ja tuossa kirjassa mä päätänkin sen, tämän oman kirjani siihen, että mä puhun lasten kasvatuksesta ja koulutuksesta. Ja siitä, että nämä lapset tässä maailmassa, nehän on meidän yhteisiä lapsia ja ne on se meidän tulevaisuus. Ja että siihen todella pitäisi satsata. Että teette hyvää työtä, kun te olette opettajia, mutta mä sanon, että se koulun päivähoidon ja koulun rakenne pitäisi ja pienten lasten vanhempien tukemisen rakenne pitäisi todella laittaa sinne asuma-alueille ja siitä lähtee sitä vuorovaikutusta ja yhteisten asioiden käsittelyä tekemään tässäkin maassa. No, hyvä. Tässä on oikeastaan jo nyt tuotinkin tähän, mitä olen ajatellut tässä lopuksi. Käsitellä, eli tätä hyvinvointivaltion vastaiskua, se on tämän teidän kirjan nimi, ja Katikin oikeastaan käsittelee omassa kirjassaan sitä, että millaista vastaiskua tarvittaisiin. Mm. Niin, kertokaa itse kukin lyhyesti, että millaisia eri asioita siihen vastaiskuun voisi liittyä. Miten se saadaan aikaan? No mä voin tästä aloittaa. Yeah. Yksi asia, mitä tässä nyt äsken jo vähän sivuttiin, olisi osallistavan poliittisen demokratian luominen. Mm. Me tarvitaan uusi poliittinen järjestelmä, johon lisättäisiin merkittävä annos suoraa demokratiaa. Ja tämähän on erittäin kiinnostava Stephen Shalomin tutkijan luoma malli, josta me keskustellaan tuolla kirjassa vähän tarkemmin. Ja jos mä nyt ihan lyhyesti kerron siitä, niin siellä siis ihmiset pienissä ryhmissä keskustelee monista päivän polttavista kysymyksistä ja heitä koskevista kysymyksistä. Ja jos on isompia kysymyksiä, niin he voi lähettää sitten yhden vaikka kiertävän edustajan sitten seuraavalle tasolle. Ja muutama taso voi kattaa koko Helsingin alueen asukkaat. Se on sellainen malli, jonka tyyppisiä on käytetty aika menestyksekkäästi ihan joka puolella maapalloa. Ja totta kai se vaatisi aika paljon kokeilua ja hiomista ja tekemistä, että sellaisen saisi menestyksekkäästi pitkäaikaiseksi niin kuin malliksi laajemmin. Mutta sen tyyppisiä asioita meidän pitäisi olla kunnianhimoisesti rakentamassa ja kokeilemassa. Et nyt meiltä puuttuu tällainen kokeilukulttuuri kokonaan meidän politiikan kentältä. Se, että meillä on poliittinen järjestelmä ollut 100 vuotta käytännössä samoin säännöin, niin se ei ole hyvä lähtökohta. Kyllähän näitä kokeiluja on olemassa. Esimerkiksi Helsingin kaupungilla on pitkään ollut jo tällaisia asukastilaisuuksia, mutta ne ei kyllä toimi oikeastaan
millään tavalla. Tai ne toimii sillä tavalla, että ne asukkaat, jotka tulee paikalle, niin ne saa kyllä tietoa ja ne pystyy kyllä myöskin kertomaan sitten, jos heillä on jo valmiita mielipiteitä, että mitä pitäisi tehdä. Mutta ei ne kyllä kovin helposti johda minkäänlaisiin muutoksiin. Ja se varmaankin johtuu siitä, että kun ei sitten kuitenkaan siellä paikallistasolla, jonne sitä yritetään sitä keskustelua luoda, niin on sitten semmoisia päätöksentekorakenteita, joissa voisi sitten päätyä johonkin päätöksiin. Ei esimerkiksi Helsingin vuokratalojen vuokralaisdemokratia, se on erittäin heikkoa, että se on enimmäkseen sitä, että asukkaat kertoo mitä epäkohtia ja sitten niitä joko korjataan tai ei. Että semmoinen niin kuin yhteisvastuullinen lähtökohta, niin sehän on jollakin tavalla olemassa asunto-osakeyhtiöissä, mutta sielläkin hyvin kehittymätön. Mutta rakenne olisi olemassa, kun ihmiset rupeaisi käyttämään sitä ihan tosissaan. Ihan hyvin nopea kommentti tuohon, että se on ihan totta, että ne nykyiset kokeilut on täysin riittämättömiä. Mm. Siihen on kyllä syynsä, että tuossa kirjassa niin pikkasen mainostan sitä, että tämä Shalom niin hyvin tuo esille oikeastaan kaikki ne yleisimmät ongelmat, mitä esimerkiksi Hekan asukastoimintaan tai joo, näihin osallistuvan budjetoinnin ratkaisuihin liittyy. Että sanotaanko näin, että on oltava aika paljon kunnianhimoisempi siinä, että saadaan porukka mukaan. Oliko sinulla tuohon vastaiskuun liittyen jotain? Vai voinko mä kertoa tästä? Omiin. Kerro vaan. Joo. Ehkä se, mitä äsken on puhuttu, että työn demokratia, että se hyvinvointivaltio ottaisi jonkunlaisen kopin siitä, että rupesi edistää työn demokratiaa, niin olisi tervetullut avaus ja tarpeellinen osa tällaista vastaiskua. Se liittyy myös työhyvinvointiin, jossa on Suomessakin ongelmia. Sellainen tavallaan ehkä, musta tuntuu, että vaikka liittyy näihin yksityistämisiin ja ulkoistamisiin, niin mihin se on Suomessa sellaista, että jos pystyttäisiin tuomaan johdonmukaisemmin esille sinne valtavat ongelmat, mitä niissä on, ja tavallaan viheltää se peli poikki ja sanoa, että se nyt on ilmiselvää, että siihen ei tarvita ylimääräisiä käsiä väliin, vaan se pystytään tuottamaan julkisesti koko homma ja hoitaa se saatavuus julkisesti kokonaan. Niin tavallaan semmoiset perustavat perusajatukset, jotka toisen maailmansodan jälkeen oli vielä aika selviä, niin niiden tuominen esiin sille, että tavallaan me ollaan oikeasti parantamassa ihmisten elämää. Se on myös mun mielestä aika tärkeä viesti niille, jotka toivoo tuomansa jotenkin parempaa yhteiskuntaa Suomeen, niin tämmöinen niin kuin kyynisyys on aika laaja liittyen sekä hyvinvointivaltioon että maailman ongelmiin yleisesti. Ja tieto siitä, että vaikka eläintuotanto on ongelmallista tai ilmasto-ongelmat on valtavia, niin se tieto niin siitä, että meillä on hirveän huono tilanne monessa asiassa, niin sellaista niin kuin ongelmien paljastaminen, vaikka että lääkeyritykset tai terveysyritykset niin huijaa julkisia rahaa näissä yksityistämisissä. Niin mä en usko, että se hirveästi lietsoo toimintaa, koska se on kaikille ollut selvää ja tosi pitkään. Ja se ei niin kuin tavallaan mitenkään luo ihmisissä sellaista jotenkin, että no nyt, niin kuin se on tavallaan mun mielestä jotenkin tosi vanhentunut malli, että tullaan paljastamaan joku semmoinen, kuulkaa ihmiset, tässä on teille uusi totuus, nyt hirveitä asioita on tapahtunut. Ja mä uskon, että se lietsoo enää ihmisiä oikein mihinkään, koska se itse asiassa entisestään saattaa vaan masentaa ja painaa ihmisiä alaspäin, koska hän on jo valmiiksi heillä semmoinen skeema, että kaikki on tosi huonosti. Ja sen sijaan tarvittaisiin nimenomaan todella niin kuin positiivisia visioita siitä, että miten me voidaan mennä paljon pidemmälle sen hyvinvoinnin niin kuin tämmöisen myös luonnonmukaisuuden niin, tai ekologisuuden niin edistämisessä. Mm. Eli että meillä on mahdollista ratkaista molemmat näistä suurista ongelmista, hyvinvointi ja ilmastonmuutos, niin ne itse asiassa molempien ratkaisut löytyy samantyyppisistä keinoista. Joo, mä yritän just tuossa kirjassa esittää sitä, että mitä voidaan tehdä ja mikä olisi, ja sanon, että Suomessa ne olisi mahdollista, kun meillä on niin hyvät resurssit tässä maassa kaikin puolin niin, ja hyvä koulutuskin, niin meillä olisi kaikki mahdollisuudet ratkaista sellaiset ongelmat kuin esimerkiksi asuntopula. Ja mä sanon, että valtiolle pitää antaa lakisääteinen velvollisuus ratkaista se, rahoittaa vuokra-asunnot
niiltä, niissä paikoissa, missä niitä puuttuu. Eli kysynnän mukaan niitä pitää rahoittaa ja maakunnat voisi esimerkiksi rakentaa sitten, koska silloin pitää tietysti katsoa, että missä on työpaikkoja, missä on ihmisiä ja sinne rakentaa niitä asuntoja kysynnän mukaan. Se on niin kuin semmoinen, ei meillä ole mitään syytä pitää yllä asuntopulaa, eikä joka pitää yllä hirveän korkeita asumisen hintoja aivan turhan takia. Valtio pystyy meillä rahoittamaan ja kunta pystyy, Helsingin kaupunki esimerkiksi, pystyy tuottamaan omakustannushintaisia asuntoja, jotka on selvästi halvempia kuin markkinaehtoiset. Ja jos lähdetään siitä, että jokaiselle on oikeus saada kohtuullinen asunto, niin sehän myöskin laskee sitten muiden ihmisten asuntojen hintoja ja pitää niin kuin markkinat järkevämpinä. Toinen asia on oikeus ansiotyöhön. Mun ehdotus on, että kunnan velvollisuus on tarjota työttömälle ansiotyö. Pitää etsiä sen työttömän kanssa semmoinen työ, jota kunnassa tarvitaan. Ja hänet palkataan sinne ja valtio rahoittaa sen. Kun nyt tällä hetkellä valtio rahoittaa työttömyyttä, tai lakisääteisesti rahoitetaan työttömyyttä työttömyysvakuutusten kautta, niin jatkossa valtio tuottaa sen rahan itse ja antaa sen kunnalle ja kunta luo siitä työtä. No sitten lopuksi vielä, niin tässä nyt jonkin verran tuli esiinkin nämä ekologiset näkökulmat, mutta vielä tällainen kysymys, että kapitalismissa hyvinvoinnin ylläpitäminen edellyttää talouskasvua ja tämä pohjoismainen hyvinvointimallikin on aika lailla liittynyt voimakkaaseen talouskasvuun. Ja toisaalta talouden kasvu on käymässä ekologisesti aika turmiolliseksi. Sen mihinkään aineettomaan kasvuun ei ainakaan toistaiseksi oikein päästy. Niin millaista uudistamista hyvinvointivaltioajattelu tässä mielessä kaipaa? Onhan meillä tätä aineetonta kasvua varsin paljon. Niin, mutta ei. Silti se kasvu ei ole pelkästään niin, mutta ja se, että ihmisillä on paljon vapaa-aikaa, mahdollisuuksia tehdä yhdessä kaikenlaista hyödyllistä ja hauskaa ja maailmaa parantavaa, niin sehän luo myöskin sitten ihmisissä semmoista poliittista ajatusta, että tätä me halutaan tehdä enemmän. Ja me emme halua ostaa lisää roinaa. Kyllä munkin tuttavaa piirissä on paljon ihmisiä, jotka ei enää osta roinaa. Ja pyrkivät täyttämään aikansa paljon mielekkäämmillä asioilla. Huolehtivat toisistaan ja huolehtii muistakin maailman ihmisistä ja tekee vapaaehtoistyötä kotimaassa ja ulkomailla. Ja samoin on myöskin halukkuutta siihen, että valtio luo rahaa, jolla parannetaan olosuhteita. Esimerkiksi just vanhusten palvelut, lasten päivähoito. Että niihin sinne pitää suunnata sitä rahoitusta ja palkata ihmisiä tekemään näitä tarpeellisia tehtäviä. Se on aineetonta kasvua, joka sitten syrjäyttää aineellista roinan ostamista ja haitallisen tuotannon tekemistä. Mä voisin laittaa hetkeksi ekonomistin hatun päähän ja tuon tähän suomalaiset valtavirran taloustieteilijät hetkeksi tähän ohjelmaan, heidän hengen tuon tähän paikalle. Ja he sanois nyt tässä vaiheessa, että me tehdään talouskasvu ongelma, koska se tarkoittaa vasta, että me tehdään asioita tehokkaammin. Ja miksei se voi tarkoittaa sitä, että me tehdään enemmän sellaisia asioita, mitkä on vaan niin kuin ympäristöystävällisempi, ihmiset kuluttaa niitä enemmän ja joo, sitten kaikki on paremmin. Talous kasvaa ja päästöt vähenee ja ilmastonmuutos ratkaistaan. Monet heistä sanoo, että ihmiset on vaan ostanut sellaisia juttuja, jotka saastuttaa ja ihmiset tekee mitä ne haluaa. Tämä on nyt se niin kuin ajattelutapa, joka on aika yleistä. Ja tämä pitää haastaa. Ja tämä on helposti haastettavissa. Ja monet ekonomistit onneksi kyllä ymmärtää itsekin, että toi on ihan täyttä puppua. Siis se, miten se taloudessa näkyy, on se, että meillä on hinnat aivan pielessä. Meillä on sellaiset asiat, kuin esimerkiksi lentomatkustaminen, niin siis siellä ei ekaksikaan niin kuin haitta veroteta sitä, ja sen lisäksi vielä, niin siellä ei näy niissä hinnoissa millään muullakaan tavalla ne haitat, vaikka ne on ihan valtavia ympäristölle. Tämä on yksi markkinatalouden
perustavanlaatuinen ongelma, että haitat ei näy niissä hinnoissa, ei tuottajalle eikä kuluttajalle. Yksi käsittämättömin esimerkki, tai yksi niistä, uutisoitiin Hesarissa jokunen aika sitten, kun esiteltiin niitä, kun Suomessa on kehitetty niitä lentokoneita, joilla kuljetetaan lohta Kiinaan. Eli siis se kasvatetaan se lohi Norjassa, sitten Suomessa valmistettu lentokoneella, jotka on niille lohille tehty sopiviksi, niin ne lennätetään Kiinaan pakattavaksi ja sieltä ne lennätetään Suomeen. Niin tämä on tosi konkreettinen selvä esimerkki, että siinä hintajärjestelmässä on jotain aivan katastrofaalisesti pielessä, kun toi voi olla taloudellisesti kannattavaa. Ja siihen ei suoraan sanottuna ole mitään ihan yksinkertaisia konsteja. Että siihen pystyy asettamaan haittaveroja niihin hintoihin, mutta sitten siellä on toisaalta teollisuuden lobbaus ja muu siellä toisella puolella. Ja meidän koko energia ja niin kuin tuotantojärjestelmä on tosi riippuvaista siitä, että asiat kulkee nopeasti ja mahdollisimman pienellä hinnalla. Toi vaatii aika suuren poliittisen ja taloudellisen muutoksen, johon on olemassa teoreettisia ja konkreettisia ratkaisuja, mutta se vaatisi ihan erinäköistä kansalaisliikehdintää kuin mitä meillä tällä hetkellä on. Ihmisten pitäisi oppia ymmärtämään, mitä raha on. Et sitä kyllä voi ihan huoleti valtio tehdä itse ja sitten rahoitusratkaisullaan päättää, että mihin se sijoitetaan. Raha kiertää, se ei suinkaan lopu, niin kuin on yleinen kansanusko Suomessakin, että jos rahaa käyttää johonkin yhteiseen tarkoitukseen, vaikka lasten päivähoitoon, että se on menetetty. Sitä mihinkään on menetetty. Sehän jatkaa kiertoa siellä kansantaloudessa. Ja kun puhutaan siis ilmastonmuutoksesta, niin siinä on ilmiselvästi myös, mennään tavallaan siinä mielessä hyvinvointivaltion ulkopuolella, että vaikka hyvinvointivaltioissa on niin kuin valtioiden sisällä käytetty on aika edistyneitäkin erilaisia rahoituksellisia työkaluja ja tuotannollisia, että mitä on jaettu tuotantoa tai työvoimaa ympäri maata. Ilmastonmuutoksen kanssa tullaan todella isojen kansainvälisten kysymysten ääreen, eli siitä, että tarvitaan oikeasti sitovia kansainvälisiä sopimuksia ja tarvitaan ihan erilaista yhteistyötä kuin mitä nyt tässä kysymyksessä on nähty. Et samalla tavalla itse asiassa, kun sen niin kuin kauniisti Norja ja Suomi ja Kiina lyö kättä niiden lohien kuljettamisessa, niin ilmastonmuutoksessa samantyyppinen toiminta pitäisi kääntää siinä suhteessa päälailleen, että tavallaan ympäristön suojelu otettaisiin huomioon kaikkialla ja pidettäisiin ajantasaisesti ympäri maailmaa niin tietoa siitä. Ja tässä taas siis just esimerkiksi nämä se, että niin kuin markkinatalouden varallisuuteen perustuva päätöksenteko, niin on aika onnistuneesti kyllä pilannut asioita, että jos miettii, että muutamat sijoittajat, hieman itse asiassa kun muutamat Kospanin suunnittelijat Neuvostoliitossa, niin kuin sijoittajien pieni joukko pystyy keskenään päättämään, että heidän mielestään tämä alue olisi erinomainen tälle ja tälle tehtaalle. Ja sitten sieltä saattaa tuhota ne metsät, saattaa tuhota ne alkuperäiskansojen alueet. Ja globaalisti nimenomaan alkuperäiskansat on vuosikymmeniä tuonut todella erinomaisesti ja vahvoin argumentein esiin sitä, että miksi tämä on todella haitallista ilmastokehitys. Mutta on jollain tapaa ehkä voisiko nyt sanoa, että ironista, että just samalla tavalla kuin mitä me jaksetaan vaikka, että Neuvostoliitto on täysin perustellusti nauraa silleen, että siellä jotkut veijarit Moskovassa päättää, että tossa on Ukraina ihan mielettömän hyvä paikka vaikka taksitehtaalle ja sitten sinne rakennetaan valtavasti suunnittelijakavereiden päätöksestä niin jotain juttuja, niin itse asiassa kansainväliset rahoitusmarkkinat se ei ihan niin kaukan siitä, miten nekään toimii. Eli että jos tyypit, joilla on tarpeeksi rahaa siellä päättää asioista, niin se saattaa olla hyvin pienen porukan päätös, joiden sitten toimista ja käskusta niin alkaa sattua ja tapahtua. Ja voi olla, että tuhansien, kymmenien tuhansien tai jopa miljoonien ihmisten niin elämä muuttuu pysyvästi näiden pienten päätösten seurauksena. Niin kansainvälisesti se, että me pystytään ratkaisemaan ilmastonmuutos, niin tulee vaatii ihan ennennäkemättömät yhteistyöt tuossa mielessä. Ja tämä iso vesiongelma, joka suuressa osassa maailmaa on todella suuri sekä muun elämän että ihmisten järkevän elämisen este, niin se on myös semmoinen, jota sekä valtiot että varsinkin nämä ylikansalliset yritykset pitää todella pienen ihmisjoukon päätösvallassa. Okei. Joudumme lopettamaan
Hyvän keskustelun. Kiitoksia Kati Pertola, Joona Hermanni Mäkinen ja Antti Jauhiainen. Tämä on ollut hyvin aika laaja-alainen keskustelu. Aiheita hyvinvointivaltioon liittyen riittää aika paljon, mutta uskon, että tästä päästään varmasti eteenpäin. Ja ajatuksia on varmaankin herännyt itse kullakin. Ja myös sitten yksityiskohtaisempia keskusteluja varten jatkossa. Kiitoksia ja kerron tässä lopuksi vielä, että kulttuurivihkojen uusimman numeron teemana on köyhyys, joka kytkeytyy myös tähän hyvinvointivaltioteemaan. Jos ette ole vielä nähneet, niin meidän verkkosivujemme kautta voi ostaa niin digilehtenä kuin painettunakin. Ja Studio E palaa eetteriin varmaankin syksyllä seuraavan kerran. Kiitoksia ja hyvää kesää kaikille. Kiitos. Kiitos.